saatatte muistaa mun Angel Girl or Devil Girl sarjan. Sarjat lausun ihan päin. Mutta siis kuitenkin. Mä vaihdan siitä vähän paria tyyppiä. Ja kuvaan koko sarjan uudestaan. Eli mä poistan myöskin intron. Ja niin. Sama tapahtuu Paisengille. Mä puistan sen ekan osan. Juu. Siitä ei tuu sellainen... No... Sellainen hahmosarja. Siis tänne, että siinä olisi jo keksittyjä hahmoja. Vaan mä keksin ne hahmot. Oko? Okay. No, hyvä, että käy. Sillä kaikillahan se ei aina käy. Mutta kuitenkin näin tapahtuu ne sarjoilla. Moikka kaikille! Nähdään ensi videossa. Laitan sitten intron ja outron tähän videoon. Moi!